No niin, tervetuloa kaikille, niin kuin kaikki näkee. Summenkar jatkuu edelleen. Ja nythän on luvassa taas auton kasausta, tai purkua ja kasausta. Viriosan vaihto on siis luvassa, kaikki tietää jo. Mutta ekana otetaan tietenkin janno juo vettä. Siitä seinän läpi, hyvää. Kuseet sinne, kusee nyt perhana, sinne on vaan kusta se. Tosissaan. Oho, mä nyt on purkautunut tänne. Tosissaan mä muistin, että viime jakso, kun me ostettiin se kuulantti. Ja sitten kun meillä on tuo uusi kuulantti, tuo uusi tuo radiaattori on täällä mukko täällä. Nyt tää käy silleen, että meidän pitää tuo täyttää uudestaan tuo radiaattori, tuo uusi. Ja toivottavasti tuossa nyt riittää potkua tuossa tarpeeksi. Se ei lopu keski. Olisi sittenkin ottaa mukaan sieltä kaupaltasi. No, silleen ei vähän mitään. Kaikki aina menee päin helvettiä, kun on totuttu täällä Peräjärvellä tekemään silleen. Siitä vaan auki. Ruvetaan purkamaan tää rotteloa. Ensimmäisenä otetaan tuo paistinpannu pois. Työkalu, mikä se olisi? Seiskalla se varmaan auki. Hei! Mä sinne tippu tuonne väliin. Tää lakiittaa tämän pelin taas. Ei se olekaan seiska, vaan miksi se on kuin reikä saakeli? On tämä auton kanssa menee yhtä tuskaan. No niin, nyt otetaan kasilla kokkeilla. Siinä ne näkyy. Niin kuin näette, kaikki näkee, että se on 200 pikkupistettä. Ei ota, ei ota. Se on sitten kutoinen. Joo. Tää ukko on humalassa. Mä yhden kaljan juon ja mä oon ihan humalassa. Nyt otetaan tuolleen paistinpannu. No niin, kuka sillä nyt soittaa? Likakaivo on täynnä. Haista vittu. Ei kerkki. Otetaan tuo, nyt otetaan kaasari irti seuraavaksi. Ysi. Se oli sitten kasi. Noin, otetaan kaasari irti. Monellako se oli kiinni kaella? Tuolta kiinni tuo. Sitten lähtee kaasari irti seuraavaksi. Karburaattori vai mikä hitto on? Sinne vaan muitten sekkaa. Otetaan tuo. Mikä pakosarja mikä onkaan. Siitä vaan irti sekki. Laitetaan tämä aikaa, laitetaan se radiaattori viimeisenä sitten. Yhdellä kiinni, sieltä kahdella. Tehdään nyt vaan oman noppeli, sit mä tulin niinku ulkomuisista. Niin katsotaan se jaksaa tehdä muutakin samalla. Ja nyt tulee nuo. Heijailet sit päälle. Teel headersit. Teräs headersit. Siitä kiinni. Tuleeko tänne pakoputkiin kiinni uudestaan? Ei ikään se tulee. Vai tulleeko? Ei se olisi muuten kyllä irronnutkaan. Ai niin me pitää pakoputkiin vaihtaa. Minä unohin senkin. No voi helvetti. Se on taas se vittumasi oma. Sillä mennään tässä monta tuntia. Justisä näin. Miten se on kiinni? Irtoppa nyt! Tähän myös välttämättä tarvitaanko pakoputkeen. Mä kiinnostaa, että mä oon ottanut pakoputkeen irti koko aatosta. Voidaan tämmöisen laittaa irti se. No mä oon sen laittaa, että meillä on tuo luutin tuoda. Voit kaikki kiinni. Mä sitten tuplat se kaatat, kun mä puhun sen niin paljon. Mä en muista enää kaikki. No ne on kiinni. Otetaan tältä tämä Finkarburaattorit tältä. Tuplakaasari. Nouse vaan aurinkon maasta, niin kuin sillä lukkee sillä kuvastossa, missä tilaattaa. Yksi, kaksi. Sieltä kolmas kiinni. Tuo nyt on kaasari kiinni.
Kaasu toimii. Nyt tässä onko saattu pakoputki irti? Miten me se saatiin viimeksi? Tuolla on ruuvit. Tai mitkä mutterit onkaan. Voi saatana. No otetaan radiaattori irti. Ei me pitää letkut purkaa tietenkin. Valitettavasti tämäkin on otettava irti. Sinne vaan. Otetaan tuokin varuilta irti. Elää tipu. Hyvä. Millä se on kiinni? Tämä on tämä ongelma, kun tässä ruvetaan aina purkamaan ja... ruvetaan nestettä vaihtelemaan, niin menee tuo... Tuo. Saattaa mennä auto sekaasi. Missä se oli? Eikö se oli tuolla ne kiinnikkeet? Eikö? Tuossa. Katot oikees. Toivottavasti eikä sä muutakaan oo. Vielä on yks kiinni jossain. Tuo on kiinni. Jo irti. Sieltä. Saan karburaattorin paska irti. Sä miten sä korkkiakaan ennen. Joo, sitten laitetaan uusi. Nätisti paikalleen, tosi nätin näköinen. Siitä vaan. Talossa samalla tavalla kiinni, neljällä kiinni. Noppeta hommaa. Sitten letkut laittaa kiinni taas. Sitten taas nesteet sisälle. Toivottavasti nyt riittää se... kuulantti riittää edes yli puolille, että me päästään kaupalle. Se on tuppe vuotamaan. Oi helvetti, missä se neljäs on? Ainakaan tuossa. Siellähän se pilkottaa. No niin, se on se kiinni. Nyt laitetaan nuo hoseet takaisin. Ykköstä lähti. Kakkonen on täällä, ha? Tämä on helppo laittaa. Muistaa suunnilleen, miten tämä tulee. No se tälleen päin. Saakelin pakki pois sitä eestä. Sitäkin tälleen tullut tänne. Tänne pohjaa. Siinä se vidahti. Jes. Otetaan korkit auki ja laitetaan kuulantit sisään. Nyt on tämä jakson riskihomma tässä. Sama kussa, niin voi helvetti. Meillä on se pakukin siellä suon pohjalla jumissa. Neppä nyt. No niin, nyt toivottavasti, että 10 litraa riittää. Tästä osaa kaavettuja. Yli puolilleen sekin riittäisi. Ai, kyllä se riittää kaupallista. Kaupalla on nimittäin meillä uusi. Mikäs sitten? Se olisi pakoputki. Oi helvetti, helvetti. Pitikin ruveta tähän purkuhommaan, nyt rupesi kaduttamaan ihan oikeesti. Ei meillä pakoputkilla autossa on kuitenkin kyyvissä se. Otetaan tuon, me kannan tuon päätöltä irti ainakin pakoputkin pää. Mitä se oli kiinni? Se oli tuossa se kiinnike jossain. Siellä se näkyy. Onko se vitosilla mukaan kiinni? En usko, että se on vitosilla. Nyt pukannut sinne. Alapa nyt irrota perään.
Ei halua lähteä. Voi perraanan perraana. Ruvetaan purkamaan autoa näköjään lisää vielä. Otetaan nuo pilluvalot irti, jos me saadaan ne. Joo, jännekkä irto. Come on. No, täytyy olla sitten. Meillä on oikeasti putki kiinni, mutta se pitää jotenkin saada irti. Tullaan tuo kolmiokki, se joutaa sinne pystyyn tuolle. Meillä on tuo pakoputki täällä jossa kiinnikin tuo... Kiinnikin pakoputki täällä, mikä on siellä välissä jossa. Perhanan tää tunkkihakke tulee muuten mitta. Missä meillä on se tunkki? Oh, tuossa. Enää eestä. Nyt toivottavasti ei hajoa mikke. Mitta auto siinä pisteessä, että nyt ei toivota mitään harmia tänne. Pellit saa mennä ruttuun, sen ei haittaa vielä mitta, kun niitä ei ole korjattu. No niin. Missä nyt pakoputken kiinnike on? Tuo on tuolla. Hitota hankalassa paikassa. Käsi läpi likku. Hei. Tämä mitäs hankalaksi tämä touhu. Mä onks itekään muista missä pakoputki, mutta tuossa on se kiinikä, metrin päässä. No niin, otettu tuo irti tuo. Meillä on enemmän tilaa tällä auton sisällä. Pitäis löytää se... No tuolla on se kiinike. Se ei me tuonne päästä. Mikä koko se on? Veikkaisin kutosta. Tuo se ei ainakaan ottaa. Missä se nyt on se kiinike taas? Tuo ottanut tankin noita juttuja. Tuossa jossa, mutta ei me sinne yletetä mitenkään. Nyt yrittäpä ottaa sitä toista hommelia. Tää pohjasta. Täällähän nimittäin se elää nyt valuu pakki, elää valuu. Paikka. Niin. Meiltä onko saa tuo irti tuo pakoputki? No. Miten me nyt yletetään tuon? Oliko se, että eikö tuossa ollut kiinnikkeet oikeesti? No. Nyt vaan mitä sulla vaikka. Miksi me ollaan tällään leikittää, kun meillä on tuo rasvamonttu saakeli. Mitähän me oot oikein pelleillä? Tapot kaikki alusta. Tunkki alas. Meillä on kuitenkin auto, mikä toimii. Jos toimii, en. No, hyvin toimii. Niin kuin noin. Loppu nyt tämä pellely loppuu tällä tavalla. Säästetään aika nimittäin nyt. No niinpä tietenkin. Koneppelti pitää saada auki. Noin. Tuohan ne työkalut. Piha vaan sotkussa anteeksi. Siitä se kyllä... Se korjautui sitä itsestään joskus. Tuos. Tuo piru. Olisin heti ajaa tämä aalto tähän. Mä olin siinä niinku mietin taas, että meillä auto ei toimi
viikkoa, että ollaan niinku korjausvaiheessa. Mä unohdin, että meillähän auto rullaa viimeistään päivää. Hei, tuolla ne on ne kiinnikkeet. Mitä helvettä? Oliko nyt oikee? Jää hitta. Eikö tuo oppakouputkin tuo? On, se on pakoputkin tuo. Se toinen. Se tuo. Ei vittu, mikä mä oot irtettiltä. Ei helvetti. Abort, kaikkia kiinni se. Se on tuossa, pitää muut, se on... Käympä takaisin tulee yllä taas. Videolle tulee pituutta, mutta tuli ukkoa. Ei maha mitään. Nyt ollaan sille, mikä mä halusin. Ei vittu, otettiin tuo irti. Just. Kuten tuota lohko kantaa irrottaa. No toiks, missä hitossa se on se? Tuossa on yksi. Tuossa on toinen. No niin, nyt. Siellä on jälleen pää. Homma etenee. Vihdoinkin. Nyt laitetaan putki kiinni äkkiä ja sitten lopetellaan. Sori, ei keretty mitään muuta tehdä. Lupasin teille saunareissut sun muut, mutta... Hommat, asiat muut. Sitä, ota nyt kiinni sitä. No niin. Nyt yritetään saada tämä paska kiinni. Miksi se nyt tulleekaan? Samaan paikkaan se pitäisi tulla. Miksi se osaa tällä kohdalla alussa se paikka? Oi helvetti nyt oikeesti. Tää on paljon ehkä helpompi laittaa tuota sisäpuolelta, minä veikkasin. Kaikki yrittää. No eihän se oo. Voi voi. Tää, onko tää putki tarvii mihinkään periaatteessa? Tää on se hyvä ollut tuossa rallissa. Kuitenkin se punainen se pää lentää, joka irti, vaikka se on kiinni. Come on, irtoppa nyt. Eikö irtoppa ne kiinni nyt sinne? Käy sitten tälleenkään päin tulee. Tämä on tämä putkella, että meitä pelissä ihan täyttä paskaa. Mätä homma. Saisi vähän muuttua tämä oikein päin, tämä ainakin on. Mikä siirron kohdallahan se tuli muistaa siinä kohdalla, siinä se josta siitä tuli. Se on vaahekeppi tuossa. Ei helvetti oikeesti. Joo. Lopetellaan tähän, ei jaksa enää tuota tunkessa pelleille, mä menin hermut tuohon. Vitu mulkku. Mä laitan tuon kiinni tuosta itestään. Ja tuon päällä jotenkin, siinä ei oo mitään nähtävää enää. Nuo on tyhjää käytännössä. Tuonne vaan. Tuo jouttaa tuonne. Siivoitan tämä talli vielä. Tai osaat siivoittaa tätä pois. Ensi jaksa nyt tehdä, mitä nyt tehdään. Ja todennäköisesti työhommia. Pari työjaksoa. Tai haetaan latoauto. Sitten saadaan tuo... Rahat hankittu tuon korjaukseen. Nuo vielä. Varalta otetaan nuo tuonne, jos haijoo joku, niin tuolla osaat sitten. Mutta joo, lopetellaan tähän. Kiitos kaikille, se on. Hei hei.